Arvoisa yleisö, lämpimästi tervetuloa muistelemaan. Terve aamis, olet päässyt, hyvä. Anteeksi keskeytys. Tervetuloa muistelemaan Jarmo Tapanin upeata muusikkouraa, joka alkoi jo noin 50 vuotta sitten, eli vuonna 1972, Münchenin olympiavuonna. Ja jatkui miltei ihan viime vuosiin saakka. Ja tämän musiikin tämän kuulun ja kuultavan musiikki on kaikki Jarmolle läheisiä kappaleita olleet aikanaan laulanut ja soittanut niitä ties kuinka monta kertaa. Mutta jatketaan kuitenkin. No sen verran kerrotaan, että Ami Salmi on tullut paikalle. Meinaa tässä unohtua. Ja ensimmäinen oli Jani Heleniusta. Janiakin kyllä tänään odotettiin tänne, mutta ei ainakaan vielä ole ehättänyt, mutta ehtii kyllä. Hänen sävel ja sovitus Hentojälki. Ja sen jälkeen Archibald Joisea
syysunelmia, joka taas on harmonikkamestari Matti Viljasen sovitus. Ja sitten kuulemme lisää Kalevi Heleniusta vuorostaan, eli Kalle Heleniusta, Katavilen legendaarinen muusikko vuosien takaa. Ja pojan, eli Jani Heleniuksen sovittama Syksyn muistoja. Ja neljäntenä K. Raikon Tunturi Satu, eli sen on levyttänyt muun muassa kaikkien tuntema Kaija Pohjola, Raimo Piipponen ja Moni Yössä. Eli tämä vanha tuttu Pohjolan yössä kerran. Ja sekin sitten kuullaan, mitä Pohjolan yössä tapahtui. Kaija Pohjolan kertovan mukaan. No niin, pelimannit, olkaapa hyvä. Pohjolan yössä
herran, lemmemme syttyi tuo. Ystäväni lähti pois, luin vain hetken verran, siellä hän viipyä pois. Tunturin tuolla huolehti minun ystäväni vein, tunturin tuolta puolen palannut. Kotsa ei. Tunturi tietä illoin, yksinäin kuljeksin. Armastain muistan silloin, muistan ja oleksin. Jospa hän saapuis kerran, tunturi polkua näin. Kulkisi hetken verran, kanssasi ystäväin. Ja hän on meidän mainio solistimme Esko Anttila. Ja niin, jos en kertonut, niin kerron sen nyt, että hänen yhtyessään Jarmo Tapani oli vuodesta 1976. Mutta jatkamme Kukkia Andeilta. Sovitus on Uuno Kuparisen. Uuno Kuparinen teki pitkän päivätyön puolustusvoimien kapellimestarina tuolla Kouvolan suunnassa. Ja hänenkin instrumenttinsä oli haitari. Sävellys on Kode Villan. Kuudentena muistelemme Inaria, ja se on tietysti Kullervo Kultsi Linnan sävellys. Ja sitten Orionin tähtikappale vuodelta 1984 levytetty, ja Jarmo Tapani on ollut tätä levyttämässä. Sen sovitus on Jani Heleniuksen ja sanat legendaarisen Lauri Jauhiaisen sävelkynästä. Thank you.
Maiseman kyyhän minä niin, sen taivaan liekkeet talvisin. Muistolen teidän rauhaa, siellä kosket vapaana vielä pauhaa. Toistessa iltaan nuotion, tunturin juurella otsavan. Muistan aina kuulan talvin yön, räiskyvät kaaret tähtiin myön. Rinteellä tunturin suuren, tai syömeeni sitten aivan uuden. Kaipaus vie mun inariin, sillä sain lohdun haaveisiin. Sinne voin aatokseen kantaa. Siellä on onneni maa. Sillä saan lohdun haaveisiin, sinne voin aatokseen kantaa, sillä on onneni maa. Kiitoksia, Mikael. Seuraavaksi soitamme Jarmon levyttämän kappaleen kuin Orionin tähti.
Joo, kiitoksia Eskot korjauksesta. Todella tämä kuultava Orionin tähti oli Jarmo Tapanin sovitus, ei Jani Heleniuksen. Tosin Janikin se on sovittanut, mutta se on taas toinen tarina se. Ja sitten menemme muistojen pariin, muistojen Kuusankoski. Ja tämä tietyllä tavalla, tai ei enää ole ajankohtainen, koska 10 vuotta sittenhän näin tapahtui, että Kuusankoskesta tuli Kouvolan esikaupunki, eli jonkinlainen ratapihan jatke. Ja Olavi Pustaniemelähän tätä tilannetta ennakoi ja teki sävelmän muistojen Kuusankoski. Ja sitten tunnettu haitaristi on sovituksen takana, eli Esa Kotilainen. Ja Humppa Tyttönen on vuodelta 1984 levyltä, jossa Jarmo Tapani on ollut mukana. Ja tämä tiettävästi on Jani Heleniuksen sovitus, sanat legendaarisen Sanaseponkari Tuomisaaren. Ja vielä kolmas sävelmä, Sateinen ilta. Sen on vinyylille Olavi Virta, Reijo Taipale ja Topi Sorsakoski, eli omaa sukua Tammi Lehto aikanaan saaneita tehtyä. Eli näillä kolmella sävelmällä jatkamme, että antakaa pojat ja tytöt palaa. Thank you.
Mun on
kanssani itkee, kuin sade tuo. Esko oli huolissaan siitä, että eivät ole ehtineet paljon harjoitella, mutta eräs muusikkokin totesi näin, että se ei ole hyväksi, tuoreus kärsii. Että hyvä näin. Mutta sitten jatkamme Pennin arvoinen. Se on myös kokoomalevyltä 84, jossa Jarmo Tapani oli mukana. Vuodelta 80, jos tarkkaan luen, niin lukee tässäkin. Eli voi, joo. No niin. Joka tapauksessa niin Keinu kanssani tulee seuraavana sävelmänä, ja sen on tietenkin Olavi Virta levyttänyt, Topi Sorsakoski, Taipaleen Reiska ja Jari Sillanpää ja niin poispäin. Tuossa kerroinkin, en malta nytkään olla kertomatta, kun pääsin ääneen luvan kanssa. Kuka moni tietää muuten, minkä sävelmän Reijo Taipaleen vaimo halusi aina kuulla, kun Reiska tuli keikalta? No se oli tietenkin tämä, Taipaleelle jäivät nuoruuteni päivä. Jostain syystä hän oli tykästynyt tähän. No niin, varmasti lauloi muuten paremmin kuin minä sen. Ja joo, siitä sitten jatketaan Keinu kanssani. Ja Moskovan valot, sehän on legendaa. Jorma Kääriäinen levyttänyt, Jorjots, Matti Salminen, Tuula Anneli Rantanen ja moni muu. Ja tänään kuullaan siitä varmasti hieno tulkinta myös siitäkin sävelmästä. Että näillä eväillä. Vähintään. Sanoit mulle, sä oot vain Pennin arvoinen.
ja saat minut sai sun luotos lähtemään. Ja onneani naista lähdin etsimään, ja onni jos saapuu se tulee itsestään. Kun talo jos kaatuu hyjännysempään, niin maantii minut vei, koska rakkaimpani ei voi huolimu, oli pitkin harvoinen. Se, mitä saattaa pettää tai näyttää. Minut saat varmaan ihmeellisen.
Thank you.
Jarmo on ollut mulle paras kaveri, niin tämä on lähinnä sillekin, että mä en voi koskaan häntä unhoittaa. Me ollaan tosi hyviä kavereita. Kiitos Esko noista sanoista. Tähän olisi upea ollut päättääkin konsertti. Todella hieno sämelmä tämä Rennikovin Moskovan valot. Mutta emme kuitenkaan tee niin. Täällä oli kaunis valhe vielä tulossa. Ja siinä on jotain erikoista sikäli. No, Olavi Virta tietenkin levyttänyt. Mutta tiesikö moni, että se on muun muassa sellainen teatterineuvos, näyttämötaiteen primadonna kuin Sylvi Salonenkin levyttänyt aikanaan. Ja nyt sitten kuullaan siitä Eskon tulkinta kauniista valheesta. Yeah.
nähdä sen päivän, nyt odottelin. Hänen sulun saatuksissaan, sinä olit valoimainen. Sinun onnesta haastavan kuulin. Eli tähden syvin huulin, se oli niin suurta kaunista se oli, mutta kaunista valhetta vainen. Meillä olisi vielä yksi ylimääräinen kappale kuin Yöliittu. Soitammeko vielä sen? Kiitos. Thank you.
tien yksikseen. Väistyn hyö, se onnen veihe ei kaipuu sydämeen. Vaan minullen on verran onnea taltaa. Naapuruokset yhden kerran poistan kaikkoaan. No niin, kiitoksia kaikille. Toivotaan, että Jarmokin on kuullut tämän siellä yläkerrassa meidän muistokonsertin. Kiitos. Instrumenttinsa oli haitari. Sävellys on Kode Villan. Kuudentena muistelemme Inaria, ja se on tietysti Kullervo Kultsi, Linnan sävellys. Ja sitten Orionin tähtikappale, vuodelta 1984 levytetty, ja Jarmo Tapani on ollut tätä levyttämässä. Sen sovitus on Jani Heleniuksen ja sanat legendaarisen Lauri Jauhiaisen sävelkynästä. Thank you.
että olisin. Muistoinen ei anna rauhaa, siellä kosket vapaana vielä pauhaa. Toistensa iltaan nuotion, tunturin juurella otsavan. Seuraavaksi soitamme Jarmon levyttämän kappaleen kuin Orionin tähti. Thank you.
Joo, kiitoksia Eskot korjauksesta. Todella tämä kuultava Orionin tähti oli Jarmo Tapanin sovitus, ei Jani Heleniuksen. Tosin Janikin se on sovittanut, mutta se on taas toinen tarina se. Ja sitten menemme muistojen pariin, muistojen Kuusankoski. Ja tämä tietyllä tavalla, tai ei enää ole ajankohtainen, koska 10 vuotta sittenhän näin tapahtui, että Kuusankoskesta tuli Kouvolan esikaupunki, eli jonkinlainen ratapihan jatke. Ja Olavi Pustaniemelähän tätä tilannetta ennakoi ja teki sävelmän muistojen Kuusankoski. Ja sitten tunnettu haitaristi on sovituksen takana, eli Esa Kotilainen. Ja Humppa Tyttönen on vuodelta 1984 levyltä, jossa Jarmo Tapani on ollut mukana. Ja tämä tiettävästi on Jani Heleniuksen sovitus, sanat legendaarisen Sanaseponkari Tuomisaaren. Ja vielä kolmas sävelmä, Sateinen ilta. Sen on vinyylille Olavi Virta, Reijo Taipale ja Topi Sorsakoski, eli omaa sukua Tammi Lehto aikanaan saaneita tehtyä. Eli näillä kolmella sävelmällä jatkamme, että antakaa pojat ja tytöt palaa. Thank you.
Muino tyttö, jota saat se tanssittaa, ja jonka hiukset silloin hulkuvaa. Hän on kuin sointu raikkaan musiikin, kuin kevät aamun kielos soisi. Ja kuinka nauru kirkas herkykään, hän huomaa hänneitä huomioitsa jää. Thank you.
pyytäni vaimallaan, mun sydämeen tuli vuosalaista hurmaan, vaikka tie on turhaa, taivausta. Esko oli huolissaan siitä, että eivät ole ehtineet paljon harjoitella, mutta eräs muusikkokin totesi näin, että se ei ole hyväksi, tuoreus kärsii. Että hyvä näin. Mutta sitten jatkamme Pennin arvoinen. Se on myös kokoomalevyltä 84, jossa Jarmo Tapani oli mukana. Vuodelta 80, jos tarkkaan luen, niin lukee tässäkin. Eli voi, joo. No niin. Joka tapauksessa niin Keinu kanssani tulee seuraavana sävelmänä, ja sen on tietenkin Olavi Virta levyttänyt, Topi Sorsakoski, Taipaleen Reiska ja Jari Sillanpää ja niin poispäin. Tuossa kerroinkin, en malta nytkään olla kertomatta, kun pääsin ääneen luvan kanssa. Kuka moni tietää muuten, minkä sävelmän Reijo Taipaleen vaimo halusi aina kuulla, kun Reiska tuli keikalta? No se oli tietenkin tämä, Taipaleelle jäivät nuoruuteni päivä. Jostain syystä hän oli tykästynyt tähän. No niin, varmasti lauloi muuten paremmin kuin minä sen. Ja joo, siitä sitten jatketaan Keinun kanssani. Ja Moskovan valot, sehän on legendaa. Jorma Kääriäinen levyttänyt, Jorjots, Matti Salminen, Tuula Anneli Rantanen ja moni muu. Ja tänään kuullaan siitä varmasti hieno tulkinta myös siitäkin sävelmästä. Että näillä eväillä. Vähintään. Thank you.
Joskus aikana sitten unelmä sai. Menin kartanon töihin tyttönensä näin. Ja heidellon tuoksu riistin kustaa. Kun lasta tuli aivan ikun solkinaa. Olen kiitollinen, kun mulle sanoit sen. Että on sulle tyydellinen arvoinen. Ja ilman sanojas ei onneani ois. On turha luulat, että annan myös sen pois. Ja vuosia siitä ei paljon mennyt on. Sun poikani kartanon ohjauksessa on. Ilman hakkiäksäin, kun mun kansani jättäin. Mä viettän, kun olit niin arvoinen. Sinne vanhat viekseen, en lapsani en häin. Sä viettäni, kun olit niin arvoinen. Joo.
kerran löysin ystävän. Nyt hetken ystävilläin. Syvässä mua katsoi niin, kutsui ennen haaveisiin ja meille loisti. Loppuskuvan silmässä mua katsoi, kutsuneemmin haaveisi ja meille loisti. Loppuskuvan. Kiitos Esko noista sanoista. Tähän olisi upea ollut päättääkin konsertti. Todella hieno sämelmä tämä Rennikovin Moskovan valot. Mutta emme kuitenkaan tee niin. Täällä oli kaunis valhe vielä tulossa. Ja siinä on jotain erikoista sikäli. No, Olavi Virta tietenkin levyttänyt. Mutta tiesikö moni, että se on muun muassa sellainen teatterineuvos, näyttämötaiteen primadonna kuin Sylvi Salonenkin levyttänyt aikanaan. Ja nyt sitten kuullaan siitä Eskon tulkinta kauniista valheesta.
ei sinusta on, sinusta mä haaveilin, sua nähdäkseni päivät nyt odottelin. Mä elin sun luomis rauhoksissaan, sinä olit mun valonmainen. Minun onnesta haastavan kuulin, hellyttä hersyvin huulin. Se oli niin suurta, kaunista se oli niin, mutta kaunista kauhetta vainen.
Kiitos.